Minun nimeni on Lili. Unelmoin siitä, että voisin olla kuuluisa maailmalla. Minun suurin pelkoni on, ettei minua hyväksytä sellaisena kuin olen. Minä olen Pasi-Pekka Lanskukka. Minun suurin unelmani olisi se, että olen pelien pelaamisen mestari. Minä olen Olivia Andersen ja minä pelkään kuolemaa. Minä unelmoin siitä, että saisin olla hämähäkki.